Noin, aivan loistava päivä teille kaikille. Tänään mä teen MasterChef. Siis mä teen ruokaa. Nyt mä näytän, miten tehdään nuudeleita. Mä ainakin tykkään näistä. Tästä Mama Chicken Flavorista. Ja mä näytän nyt, miten tämä tehdään. Nämä kananmakuinen nuudeli. Siis chicken. Mä näytän, miten tehdään nuudeleita. Jos on, niin vedenkeitin. Ottakaapa hetki. Noin. Laitetaan sen pistorasiakkeeseen. Mulla on nyt se on pistorasiakkeessa. Sitten te laitatte tänne vettä. Tohon kohtaan. Taas haluatte minuutin yhdelle, niin sitten laitatte ton alimmaan. Nähdään kohta. Noin. Mulla on nyt tässä vettä. Sitten se laitetaan tähän. Sitten me painetaan tästä. Mennään outpa laittamaan valot päälle. Ja tohon pitää tulla oranssi valo. Sitten tää alkaa kiehumaan tää vesi. Sen jälkeen, nyt meidän nyt odotella minuutti, mä koitan keksiä sen aikaan jotain tekemistä. Niin muistakaa tilata kanava ja tykätä, jos haluatte. Ja laittakaa kommenteissa, jos haluatte lisää MasterChefia. Tuun kohta uudestaan katsomaan. Mä voin vaan nyt ostaa aamusta. Mä lähetän tän mun uudelle käyttäjälle. Mun vaatekaappi. Siis mun isovelillä on rippijuhlat tai rippikoulu kohta. Hei. Mä kuvaan siis puhelimella, koska mulla ei ole varaa kameraan. Se on paha juttu. Mut siis kannattaa ostaa tämmönen haueina. Tosta. Lukekaa tosta modeli. P593S-222. Huawei. Muuten, nyt on kulunut jo 2 minuuttia. Onkohan meidän ruoka valmista jo? Tai vedet valmiina. No, ei ihan. Tässä kuuluu olla tämmönen ääni sitten, josta kuulette ton. Mä laitan tän avaston ja laitan tohon. Me nähdään sitten kohta. Noin, nyt se on. Siinä tulee mausteita. Tämmönen sipulimauste. Ja chiliä tulee myös sitten mukana. Tämmönen. Nää on hyviä. No niin, se alkaa olemaan kohta valmista. Näyttääkö te ton? Eli nyt se on kiehunut. Me nähdään kohta. Moi. Nyt mä kaadoin ne vedet siihen. Mä otan haarukan. Se oli kyllä lusikka. Sekin oli lusikka. Tää on haarukka. Noin, sä voit kosketella haarukalla näin.
Ja sitten kun se alkaa olemaan pehmeetä, sitten sä kaadat noin vedet ja annat olla sen hetken, kun sä oot kaatanut ne vedet. Nyt. No, mä näytän nyt, tai mä en pysty ehkä näyttämään, koska mulla ei ole kaveria, joka voisi kuvata. No, siihen laitetaan tämmönen päälle. Oottakaa. Mä nyt laitan mun puhelimen tohon, joten voi kestää hetki. Noin. Ja nyt me kaadataan nämä vedet tonne lavuaariin. Sitten me nähdään sen jälkeen, kun mä oon kaatanut. Hei! Nyt mä kaadoin ne vedet. Ja nyt se tekee tämmönen. Ja se on vielä aika kuumaa. Joten nyt sen kannattaa laittaa pöytään. Ja Matias on minun nimi. Petä hampaat, syö aamupala noin kello 12 nuudeleita. Otin sulta yhden Actimelin eväksi töihin. Ja tietenkin otetaan Actimeli. Koska nää on minun. Nää on hyviä Actimeli. Nähdään kohta. Noin. Hello. Noin ja sitten otetaan haarukka. Ja todellakin kannattaa ottaa tämä pois. Nähdään kohta. Koska muuten tämä ylikuumenee. Niin kuin se on jo. Tämä oli taas olla mun masterchef tänään. Tai sitten jos te haluatte vielä nähdä kun mä syön. Jappanderus. No, se nyt ei mennyt oikein hyvin. Tommonen ruoka meillä tuli tänään aikaan. Voitte tekin kokeilla, jos te haluatte tehdä tommoitteen nuudelit. Mutta se olisi sit varmaan. Moi moi moi.